Tyhjät talot, autiot pihat maalaavat ajankuvaa ja odottavat heilurin heilahtavan takaisinpäin. Lappi on pullollaan asukkaita kaipaavia taloja ja moottorisahan kosketusta tarvitsevia pajuttuneita pihapiirejä. Niiden apea ulkoasu muistuttaa vuosikymmenistä, joiden ohi aika on kiiruhtanut. Elinkeinorakenteemme muutos on ollut raju. Noin 100 vuotta sitten laadittu asutuslaki ja sodan jälkeen voimaan astunut maanhankintalaki toivat pohjoiseen uutta maatalousasutusta. Alueen väestön kasvu oli voimakasta. Kansakouluja rakennettiin joka kylään ja kyläkauppojen ovien saranat kuluivat vilkkaasta asioinnista. 1970-luku alkoi korostaa rahaa ja tehokkuutta. Äijän traktori kävi auttamattoman tehottomaksi. Perinteiset työpaikat vähenivät, eivätkä navetat ja metsäsavotat houkutelleet enää nuoria. Harpoimme kohti palvelu- ja teollisuusyhteiskuntaa. Sen saavutettuamme elämme nyt iloista postmodernin tietoyhteiskunnan arkea. Nykyisen väestökehityksen voittajia ovat suuret kaupungit. Useimmat Lapin kunnat kuuluvat sen tämänhetkisiin häviäjiin. Pääkaupunkiseudulta kantautuu kommentteja, kuinka maaseudun autioituminen on ollut kansakunnan etu. Ihmisten tulisi muuttaa pois maalta, eli loputkin pirtit jääköön kylmiksi. Tällaista on vastenmielistä kuulla. Esimerkiksi Helsingissä asuntojen hintojen nousu on saman ajattelijan mukaan väistämätön menestyksen merkki. Kommentit osoittavat poliitikon rajoittunutta kykyä nähdä kokonaisuuksia tai ymmärtää maaseudun elinvoiman merkitys pelkästään jo huoltovarmuuskysymyksenä. Missä määrin maa, joka ei pysty ruokkimaan kansalaisiaan globaalin kriisin kohdatessa ruoantuotantoa, on enää itsenäinen? Halvan tuontiruuan perään voi olla tuolloin turha itkeä. Kommentit pohjautuvat niin ikään arvolatauksiin, joita olisi syytä tarkastella yhdessä tarkemmin. Korona ajoi ihmiset kaupungeista maalle, mökeille, kenelle se suikin oli mahdollista. Se ruuhkautti mökkikaupan ja muutti työn tekemisen tapaa, toivottavasti suurelta osin pysyvästi. Etätyön tekemisestä alkoi rakentua muutamassa viikossa uutta normia. Yhteiskunnan kehitys siirsi väkeä aikoinaan kaupunkeihin. Nyt sama kehitys on tuomassa heitä takaisin. Emme ole vielä nähneet kisan toista erää.